Moi vaan kaikille. Me on Peltosen Teemu ja me harrastan crossfittiä. No aina joskus tapaan semmoisia irvileukoja, että kun esittäytyy ja sitten tulee mainintaa harrastuksessa, sanoo, että harrastan crossfittiä, niin sitten se saattaa olla, että joku tämmöinen irvileuka just sanoo siihen, että joo, milloin meinasit aloittaa. Että se on rankka laji, mutta ainakin noin niin kuin päälle päin niin ei ainakaan silleen niin kuin näyttäisi, että harrastaisi hirveästi mitään tämmöistä. No ihan fakta on, että kyllä harrastan, joo, ja harva tietää, että meikäläisellähän on semmoinen aikamoinen niin kuin urheiluhistoria, kyllä. Nimittäin faktahan on näin, että meikäläinen on joskus nuorempana hävinnyt maailman huipuille ainoastaan joku alle 10 sekuntia, kyllä, ja pitkän matkan juoksussa vieläpä. Aika hyvin, eikö ookin? On. Se on tosi hyvin. Se matka kyllä oli se 100 metriä, okei, joo, mutta se tuntui ihan hirveän pitkältä matkalta. Se tosiaan tuntui hirveän pitkältä matkalta. Ja mikä siinä on sitten silleen niin kuin jännää, että niin kuin meikäläinenkin kun juosi sitten nyt sen 100 metriä, niin sen jälkeen niin kuin hengästytti ja puuskutteli sille vähän, että olipas se nyt rankka koettelemus. Mutta mitä nämä maailman huiput tekee? Nämä niin kuin juoksee se 100 metriä ja sitten niin kuin makaa maassa siellä pitkin pituutta ja sen kun vaan huokoo ja hengittää ja niin kuin, ne on ihan niin kuin loppu. Siis eikö niillä kunto oikeasti ole sen kovempi, kun ne juoksee vaan 100 metriä? Aikamoista. Eikö ookin?